HTC Vive-paketista löytyy 2 ohjainta, 2 tukiasemaa, itse VR-lasit, ohjaimen laturit, vastaanotin tietokoneelle, tukiasemien synkkäyskaapeli sekä tukiasemien virtalähteet. Tukiaseman telineen asennus. Laitetaan telinen maahan, kriisitään ruuvit. Voidaan nostaa seuraavaksi käytös kireellä. Ruuvataan tukiasema kiinni. Jonka jälkeen sijoitetaan tukiasema. Valitse pelialue huolella, jotta käyttäjällä on varmasti tilaa liikkua. Ottaen huomioon, että maksimietäisyys tukiasemien välillä on 5 metriä ja pienin mahdollinen pelialue on 2 × 1,5 metriä. Seuraavaksi voimme yhdistää tukiasemien virtakaapelin sekä tukiasemien välille tulevan synkkäyskaapelin, jonka jälkeen tukiasema voidaan nostaa yläasentoon. Se on hyvä olla vähintään päitten yläpuolella. Ja sama toiselle puolelle. Synkkäyskaapeli, virtakaapeli ja tukiasema ylös. Tukiasemat keskustelevat keskenään joko käyttämällä infrapunasignaalia tai synkkäyskaapelia. Kanavan valinta pitäisi tapahtua automaattisesti, mutta voidaan myös manuaalisesti säätää tukiaseman takana löytyvästä napista. Synkkäyskaapelia käytettäessä kanavien tulee olla A ja B, ja ilman synkkäyskaapelia B ja toisessa C. Vastaanotin kytketään tietokoneeseen käyttämällä HDMI sekä USB-kaapeleita ja lisäksi virtaseinästä. Kytketään HDMI-johto koneen näytön ohjaimeen. Ja tässä pitää olla tarkkana, että se tulee nimenomaan tähän erilliseen näytön ohjaimeen, eikä sisään rakennettuun HDMI-porttiin. USB-johto tulee kytkeä USB-3-porttiin tai erikseen VR:lle tarkoitettuun USB-porttiin, jotka ovat tässä koneessa värikoodattu punaiseksi. Sitten vielä tietokoneen loput normaalit liitännät. Näyttö kiinni. Näppäimistö ja hiiri. Verkkojohto. Ja virtajohto. Itse VR-lasit kytketään vastaanottimeen hyvin suoraviivaisesti. Koska johtajan kanssa liikutaan paljon, voimme joutua käyttämään esimerkiksi teippiä vedonpoistajana. Viven ohjaimen päänappi on liipaisin. Sitä löytyy myös puristusnapit, valikkonappi, kosketusherkkä kiekko, jossa on myös napit, sekä virtanappi. Ja voimmekin kytkeä ohjaimen nyt päälle. Ja vihreä valo tarkoittaa, että se on toiminnassa. Jos tietokoneella on kaikki valmiiksi asennettuna, voimme suoraan käynnistää Steamin ja sieltä siirrytään VR-tilaan joko tällä napilla tai laittamalla ohjaimen päälle. Tästä pienestä ikkunasta näemme VR-laitteiston tilan, eli tällä hetkellä kaikki muu toiminto ohjaimet ei ole päällä. Painetaan virtanapit päälle
ehkä näin. Seuraavaksi suoritamme huoneen kartoituksen. Valitaan koko huone ja noudatetaan ohjeita. Ensimmäiseksi määritellään tilan suunta, eli osoitetaan näyttöä ja painetaan liipaisinta. Ja seuraava. Seuraavaksi kalibroidaan lattia, ohjaimet lattialle, painetaan liipaisinta jommasta kummasta. Se on tehty. Seuraava. Seuraavaksi mitataan tilan reunat. Eli painetaan liipaisin pohjaan ja kävellään reunoja myöten. Näin. Ja se on valmis. Siitä mä alasin päähän ja kokeilemaan.